Tervehdys kaikille ja Jeenonen on täällä taas kokkauspuuhissa. Tällä kertaa tehdään ihan niin perus kotiruoka ja helppo ruoka, mikä nyt olla osaa. Elikkä makkarakastike ja perunamuusi. Makkaralla tässä meillä on tämmönen Atrillin grillimakkara. Varmaan yksi halvimmista, mitä kaupasta saattaa löytää. Ja tietysti oivariinia vähän tarvitaan ja mausteita, sipulijauhetta. Tällä kertaa kun jättää ihan oikeita sipulia, niin käytän jauhetta. Ja sitten ajattelin pistää musta pippuria vähän sinne sekaan myös. Ja tietysti suola. Se tarvii aina. Ja sitten tämmönen lihaliemi fondi. Niin kuin nestemäinen lihaliemi ikään kuin. Sekin on ollut erittäin kallista, euron putilo. Ja sitten on vähän maitoa, jauhoja, vettä ja tietysti näitä itse perunoitakin myös. Ja voitaisiin vaikka nyt aloitella tosta, että kuoritaan noita perunoita. Mä oon valmiiksi jo pessyn nää perunat. Elikkä näin on nää multasia. Tää on muistaakseni lajikkeeltaan Afra. Tää mitä mä tässä nyt käytän. Tää on tämmönen jauhonen. Oikeastaan muita jauhosia pottuja nyt en oo kaupoista löytänytkään. Niin tätä nyt sitten on käytettävä. Muistaakseni aikaisemmin joskus oli semmonenkin kuin Van Gogh-niminen peruna. Mä tykkäsin siitä vähän enemmän kuin tästä Afrasta, mutta tääkin nyt menee. En tiedä minkä takia sitä Van Goghia ei enää sitten kaupoista löydy. Jos sulla on jotain parempaa tietoa, että mihin se Van Gogh on hävinnyt, niin pistä ihmeessä kommenttia. Olisi ihan mielenkiintoista kuulla, että mitäs Van Goghille tätä nykyään kuuluu? Onko se ihan kadonnut joka paikasta? Perunat on kuorittu. Täällä kattilassa on parisen litraa vettä. Mä pistän sinne vähän suolaa. Tuosta. Sitten mä pistän tämän levyn jo päälle. Koska tää on sen verran hidas tää laitos, että se on aika hitaasti lämpiävää sorttia. Oho, nyt meni kyllä väärä levy päälle. Nyt en tota pistää vaan toi. Elikkä tosta. Ei muuta kuin potut vaan sinne kyytiin. Sillä viisi. Sitten ruvetaan pilkkoa vaikka samaan rahaan nää makkarat. We'll be right back.
Ja tämän kastikkeenhan voi toki tehdä monella eri tapaa. Mä teen sen nyt näin. En laita mitään voita tai oivariinia tänne lainkaan. Mä teen tän ihan jauhovesisysteemillä, että tommoset 3 ruokalusikallista jauhoja. Sitten vettä. Otetaan puukapusta tuolta. Sekavaa. Tässä oli vajaa litran verran vettä. Otetaan siihen vielä pikkutilkka. Noin. Sitten pistetään näitä systeemeitä. Tää avataan. Tuossa luki ohjeessa, että sekoita 1 ruokalusikallinen fondi ja 1,5 litraa vettä tai lisää fondi suoraan valmistamasi ruokaan. Tuo on niin pienellä, että tuskin videolla näkyy. Tässä nyt on noin litran verran, eli pistetään 2 tällaista lusikallista sinne. Oho, nyt vähän ruipsahti vähän reilusti sinne, mutta ei haittaa. Tuli tällaista tuosta lusikastakin vielä noin fondit tänne kastikkeen joukkoon. En tosissaan tiedä, että minkälaista toi nyt on, onko toi yhtään mistään kotosi. Ostin kun halvalla sain. Se perusselitys. Sitten tietenkin näet mausteet mustapippuria. Pistetään semmonen sopiva määrä. Tuossa on mulle sopiva määrä. Ja sipulijauhetta. Tätä voidaan pistää vähän enemmän. Nyt kun ei ollut oikeita sipulia, en muistanut ostaa. Sipulia tarvitsee aina olla. Noin, siellä on sipulit ja sitten suolaa. Tuleekohan täältä liikaa? Toivottavasti ei. Noin, siinä oli se suolamäärä.
Nyt toi kastike on jo kivasti paksultunut, rupeaa vähän porisemaankin, niin lisätään nämä makkarat sinne joukkoon. Sinnehän ne sujahti ja vielä hetken aikaa sekoitellaan. Sitten pistää kansi päälle ja pienemmällä liekillä antaa siinä porista joku 15-20 minuuttia. Ja silloin noi perunatkin rupeaa olemaan jo sitten kypsiä ja voidaan sitten jatkaa siitä sen muusin teko ja maistella tätä safkaa vähän. Ja mainosten uhreksi joutuneille olisi tällä kertaa tarjolla Subwaysta osta 2, maksa 1 ja 30 cm supi 15 cm supin hinnalla ja 15 cm supi 3,90, mutta valittavana vain kinkku ja kalkkuna, ei siis muita. Ja Subguard sovelluksella toimiva systeemi, joka löytyy App Storesta tai Google Playsta. Ja vilkaisi taas välillä, miltä tällä näyttää. Kastike ainakin näyttää tosi hyvältä. Siinä ne makkarat pulttelee. Jätetään ne vielä jatkamaan sitä pulputtelua. Ja mites potut? Nekin kiehahtelee siellä. Antaa vielä jonkin aikaa niiden siellä olla. Tämän parinkymmenen minuutin kiehumisen jälkeen meillä on potut kypsinä ja siirrytään tuohon muussausvaiheeseen. Ja tuosta pottoihin tietysti vähän tulee suolaa. Olviisiin ja hoivariinia sinne tuollaiset pari klönttiä. Ja laitetaan vähän maitoa. Pienet välimaistiaiset. Onko tässä tarpeeksi huolaa ja hoivariinia? Joo. Ja taas kerran ollaan saatu ruoka siihen pisteeseen, että se on valmista. Ja tehdäänpä tuosta tämmöinen pieni annos. Juusia tuli aika vähän, kun niitä perunoitakin oli aika vähän. Mutta ei anneta se haitata. Mä en ottanut mitään välimaistia sieltä tästä kastikkeesta, mutta mä luotan, että tää on oikein hyvää.
tällä viisiin. Ja minä lähden tästä nyt maistelemaan ruokaa. Tilalkaa te minun kanavani ja laittakaa kommenttia sinne. Niin nähdään taas ensi videossa. Moi moi!